Katso säkin vaali-TV:tä, niin tiedät, mistä Suomi puhuu ennen näitä vaaleja. Kannattaa katsoa vaali-TV:tä. Siellä tuoreet kansanedustajahaastajat kertovat oman näkemyksensä siitä, miten Suomea kannattaa kehittää tulevan 4 vuoden aikana. Tervetuloa Vaali-TVn pariin. Tänään meillä on vieraina Liike Nytin kansanedustajaehdokas Tuomas Kuraniemi ja SDP:n ehdokas Jussi Kukkola. Tervetuloa. Kiitos. Eräs kansanedustajan tärkeimmistä ominaisuuksista on uuden tiedon omaksuminen nopeasti. Teillä oli nyt äsken 15 minuuttia aikaa tutustua toisiimme ja nyt pyydän, että esittelette toinen toisenne. Aloita sinä vaikka Tomas esittelemällä Jussi. Joo, eli tässä on Jussi Kukkola, SDP-ehdokas. Kaupunginvaltuutettu Hyvinkäältä töissä SAK:lla. Haluatko lisätä jotakin? Suurin piirtein tuli kaikki mitä on mainittu. Ikä 25 vuotta. Hyvä. No, esittelepä sinä sitten Tomas. Eli tässä vieressäni istuu Tomas Kuraniemi, 18-vuotias abiturientti, Liike Nytin eduskuntavaaliehdokas ja asuinpaikka oli Hermanni ja Helsingin luonnontieteen lukiossa tällä hetkellä opiskelee. Meni oikein. No niin, hienoa. Tomas, miksi olet juuri Liike Nytin edustaja? Mä koen, että Liike Nytin kautta pystyn edistämään asialähtöistä politiikkaa ja tuomaan niin kuin kaikki hyvät asiat päätöksentekoon. Jokaisella puolueella on jotain hyvää, joilla on enemmän kuin toisilla, niin mä haluan olla yhdistämässä nimenomaan näitä hyviä asioita. Liike Nytin kautta pystytään katsoa asiat asioina ilman ideologioiden värittyneisyyttä. Jos et olisi Liike Nytin edustaja, niin mitä puoluetta voisit edustaa ja miksi? Sanoisin, että RKP tai liberaalipuolue. Koen olevani hyvinkin liberaali ja RKP-arvot on aika lähellä omiani. Entä sinä Jussi, miten sinä päädyit edustamaan SDP:tä? Mä olen liittynyt demareihin vuonna 2012 pitkällisen pohdinnan lopputuloksena, että mulla on taustaa Hyvinkäällä tosiaan. Olin nuorisovaltuustossa pitkään 4 vuotta ja siitä nälkä lähti sitten kasvamaan tähän niin sanotun aikuisten politiikan pariin. Ja lueskelin sitten eri puolueiden noita tavoiteohjelmia ja demarit tuli valittua ihan siis sen takia, että arvomaailma oli kaikista lähimpänä ja kertaakaan en ole omaa valintaani katunut. No löytyykö sieltä puoluekentästä mitään toista puoluetta, jota voisit edustaa, jos et voisi olla demari? No kyllähän sieltä löytyy, että suurimmissa puolueissa on sekä hyviä että huonoja puolia. Että mä voisin varmaan ihan hyvin olla miksen keskustan jäsen, miksen kokoomuksen jäsen, miksen vaikka Vasemmistoliiton jäsen. Että, mutta onneksi demarit on olemassa, niin olen siellä. Että. Tomas, miksi et voisi edustaa SDP:tä? Mä en koe SDP-arvoja omikseni. Ja mä en koe näiden vanhojen puolueiden tapaa tehdä politiikkaa tarpeeksi hyväksi. Ja sama kysymys Jussille. Miksi et olisi Liike Nytin edustaja? Kyllä se on pitkälti vähän sama vastaus, mitä Tuomaksella oli. Että kyllä se arvomaailma on mulle sen verran tärkeä, että haluan olla siellä puolueessa, minkä arvomaailmoja edustan kaikista vankimmin ja sen takia. Kävimme kysymässä helsinkiläisiltä, minkälaisia mielikuvia heillä on teidän puolueista. Katsotaan siitä video. Jalliksen business, Liike Nyt. En ole kuullutkaan. Yhden miehen yritys, joka tulee, voi olla kenties Uudeltamaalta saavat yhden edustajan mutta se tulee kanssa jäämään semmoiseksi sattuva puolueeksi. Kun heidän kokouksensa alkavat siellä Paasitornilla, niin en pidä siitä, että he laulavat vielä työväen lauluja. Ja kun puheenjohtaja aloittaa kokouksen, niin hän kutsuu siis tovereiksi jäseniä. Siis puolueen jäsenet ovat hyvät toverit. Minun mielestä se on Neuvostoliiton aikaan oli vielä tovereita, että ovat siinä mielessä vähän jälkeen jääneitä. Hyvinvointivaltion ylläpitäjä. Kommunismi.
täällä hymyillään. Mitä ajatuksia päällimmäisenä jäi, Jussi? No onhan tuossa tuommoista pitkälti tuttua tarinaa, mitä kentiltä on kuullut, että toki sitten tähän toveri-sanankäyttöön täytyy sanoa, että kyllähän keskustassa on tämä hyvät velit ja siskot, että jokaisella puolueella on vähän oma tyylinsä omia kannattajia kutsua, mutta oli siellä ihan noita hyviäkin asioita mielikuva SDP:stä, että hyvinvointivaltion puolustaja. Tomas. Joo, no tässä just näkyy tämä, että on paljon, moni ei tiedä liikennyttiä vielä ja moni luulee, että se on pelkästään Jalliksen liike, sitä on mediassakin tituleerattu keski-ikäisten miesten kapinaliikkeeksi, vaikka puolet perustajista on naisia, nuoria naisia. Mennäänpä seuraavaan asiaan. Valitse yksi sinulle henkilökohtaisesti tärkeä asia, jota haluat edistää, jos olisit kansanedustaja. Aloita sinä vaikka, Jussi, ja kerro sitten samalla, että miksi. Kyllä se on varmaan, toki tämä on vähän ehkä semanttinen tämä aloitus, mutta siis luottamuksen palauttaminen politiikkaan. Että kun katsoo tätä kulunutta 4 vuotta, niin onhan se ollut kohtuullisen repivää politiikkaa, semmoista, mihin ei olla siis totuttu tässä niin kuin sotien jälkeen. Että etenkin siis kun katson vähän niin kuin tuolta työmarkkinakentän kautta, niin tämä aikaisempi sopimisen kulttuuri on tässä nyt 4 vuoden aikana mennyt vähän tämmöiseen sanelun kulttuuriin. Ja mä haluaisin olla muuttamassa sitä suuntaa, koska mä uskon kuitenkin, että yhteistyöllä ja luottamuksella pystytään Suomeen rakentamaan jatkossakin. Ja se olisi varmaan semmoinen suuri asia, mitä mä ajaisin kansanedustajana eduskunnassa. Tuomas, mikä sinulle on tärkein asia ja miksi? Mulle tärkeää on myös palauttaa luottamus, kansan luottamus politiikkaan, poliittiseen päätöksentekoon. Siitä pitää tehdä läpinäkyvämpää. Ja silloin kun tehdään päätöksiä, oli ne mitä tahansa, niin pitää kuunnella heitä, joita nämä päätökset sitten koskee oikeasti. Et jos tehdään koulutukseen liittyviä päätöksiä, on tärkeää kuunnella opiskelijoita, opettajia ja muita opetuslaitosten henkilökuntaa. Ja just tämä, että pitää palauttaa kansanluottamus politiikkaan ja demokratiaan. Ja se ei ole helppoa, eikä se tule siis yhdessä kaudessa onnistumaan. Mutta ei, mutta pikkuhiljaa. Joo, onneksi me ollaan sen verran nuoria, että meillä on vielä aikaa tässä tätä politiikkaa rakentaa vielä pitkään, toivottavasti. Tämä oli mielenkiintoista, että teillä oli molemmilla vähän samantyyppinen ajatus tässä. Katsotaanpa, mitä helsinkiläiset olivat asiasta mieltä, tai siellä on joku turkulainenkin mukana. Eli rautatieasemalla haastattelimme suomalaisia, että mikä heille on tärkein asia. Mitkä asiat on sulle tärkeitä? Koulutus ja sitten ympäristöasiat ja sitten myös tällaiset niin kuin kaikista välittämiseen liittyvät kysymykset. Politiikka on yhteisten asioiden hoitamista. Reppanoista pitää huoli ja tulevaisuudesta pitää kantaa vastuu. No, tulevissa vaaleissa ilmastonmuutokseen liittyvät asiat, että ne on ehkä tärkeimmät, mutta myös tasa-arvo sekä koulutus ja sairaanhoito. No ne on nyt nämä tämän päivän asiat, tietysti ilmasto ja sitten tämä kuuluisa sote-uudistus ja jos siitä nyt enää sitten puhutaan semmoisella nimellä, mutta tämmöiset päivän kysymykset. Tai ne, mitkä meitä suomalaisia varmaan kaikkia koskettaa. Se että ei tehdä globalistista toimintaa, missä siirretään asukkaiden rahoja isojen yritysten taskuihin. No esimerkiksi vaikka koulutukseen panostaminen, joka on tällä hetkellä vähän heikoilla kantivilla edellisen hallituksen toimesta. Se liittyy ihan omaan työnkuvaan ja sitä kautta myös kiinnostaa. Mitä ajatuksia Gallup herätti teissä? No, kyllähän tuossa toi ilmastonmuutoksen torjuminen nousi aika vahvasti esillä. Ja mä näen sen niin, että ilmastonmuutos se tuo Suomelle paljon mahdollisuuksia. Meillä on täällä korkeita teknologiaa, korkeita osaamista, mitä me voidaan viedä globaalisti ihan jokaisen maahan. Mä oon ihan samaa mieltä tästä ja täytyisi nyt toimia sen takia nyt just, ettei me jäädä tässä niin kuin muiden maiden jälkeen ja oteta sitten taas täällä käyttöön niitä semmoisia teknisiä laitteita tai palveluita, mitä on muualla kehitetty. Ja siis mun isoisä täyttää tänä vuonna 90 vuotta, niin herätteli keskustelua siis ihan hauskalla tavalla siinä, että hän kysyi vähän tälleen provosoivasti, että minkä takia Jussi sun pitäisi olla huolissasi vaikka eläkejärjestelmän kestävyydestä tai meidän talousjärjestelmästä, jos
sulla, sun lapsilla, lapsenlapsilla ei ole semmoista niin kuin planeettaa, millä voidaan elää. Ja mun mielestä tämä oli tosi tärkeä huomio ja pointti, ja sen takia mä väitän, että ilmastonmuutos, ilmastonmuutoksen torjunta ei ole puoluesidonnainen kysymys, se on ehkä enemmänkin sukupolvikysymys, ja tässä niin kuin helposti nuoret sukupolvet löytävät toisensa, että jotain pitää tehdä. Tuossa nostettiin myös sote esille, mitä te siihen reagoitte? No sotehan nyt siirtyy seuraavalle hallitukselle, että siitä tullaan puhumaan vielä. Ei se sotesta puhuminen jo lopu, mutta lähtökohtahan siinä pitäisi olla se, että palattaisiin pikkasen vähän juurille tästä koko sote-maku-humpasta, mitä tämä 4 vuottakin on ollut, että kyllä se ihmisillä tärkeintä on, että kun tulee hätä, niin sinne hoitoon pääsee ja siihen pitäisi puuttua ja tavallaan niin kuin meidän molempien viiteryhmät, puolueet on, tai Liike Nyt ei taida puolue olla, mutta on niin kuin omia keinoja sen niin kuin toteuttamiseksi kyllä julkisuuteen sanonut. Että. Joo. Thomas, millainen kansanedustaja olisit? Kerro hyveesi ja paheesi. Millainen kansanedustaja mä olisin? Mä kuuntelisin kansaa, mitä mieltä he on. Olisin aktivisti mukana Liike Nytin vaikuttajaryhmän kautta. Kysyin just, että mitä he haluaa Suomen tulevaisuudelta. Ja mä pyrkisin edistämään ilmasto- ja ympäristöasioita, koska niin kuin jokainen varmasti tietää, niin jos ei maapallosta pidetä huolta, niin ei täällä tarvitse enää mitään muutakaan. Ja mitäkään muuta. Siinä oli paheesi vielä. Paheesi vielä. Mitäkään mun paheet? No, Liike Nytille ei ole puoluekuria, mutta mä en sellaiseen suostuisikaan. Että mä teen päätökset niin kuin kansa haluaa, en niin kuin johtajat käskee. Jussi. Mä olisin kansanedustajana pitkälti samanlainen, minkälainen mä olen myös kuntapoliitikkona. Että todella yhteistyökykyinen ja olen yrittänyt olla hyvin rakentava. Mä oon tosi nuoresta oppinut, vaikka olen vielä nuori, mutta kuitenkin toista kautta jo valtuustossakin istun. Niin mä oon oppinut siis hyvin nopeasti sen aikoina, niin että semmoisella jatkuvilla provokaatioilla ja kärjistyksillä niin ei tehdä oikein uskottavaa ja rakentavaa politiikkaa. Ja Suomi on kuitenkin sen verran pieni maa. Täällä ei yksin pysty kukaan tekemään päätöksiä. Tarvitaan puolueiden välistä yhteistyötä, puoluerajat ylittävää yhteistyötä ja siinä on mun yksi suurimmista vahvuuksista. Ja varmaan se pahe mulla on sitten, että olen ajoittain ehkä vähän liian malttamaton. Toki niin kuin aika tämän paheen korjaa, mutta välillä kun politiikan tekeminen on hyvin pitkäjänteistä ja kuntapolitiikassakin se aikasperke saattaa olla niin kuin 2 vuodesta 10 vuoteen, niin se, että niin kuin saa jotain konkreettista tehtyä, niin se vie kyllä pitkän aikaa. Jussi, arveluttaako jokin kansanedustajan tehtävässä? No ei oikein arveluta, että aika hyvin kun on nyt tässä ollut en ole eduskuntaryhmässä ollut töissä, enkä eduskunnassa töissä, mutta kuitenkin ollut tekemässä läheistä yhteistyötä eri meidän eduskuntaryhmän jäsenten kanssa, edustajien ja sitten avustajien kanssa, että kyllä mä uskon, että mä suurin piirtein tiedän, mihin olen pyrkimässä, että toista kertaa kuitenkin ehdolla eduskuntaa. Ja toki se ensimmäinen kausi sitten, kun Tomaksen kanssa eduskuntaan pääsemme, niin menee siihen opetteluun. Et se talo on täynnä sellaisia tapoja, mihin vaan niin kuin tekemällä oppii. Thomas, arveluttaako sua jokin? Ei, kyllä. Mä oon ihan täysillä menossa eduskuntaa Jussin kanssa. Joo. Katsotaanko seuraavaksi Gallup. Me kysymme suomalaisilta, mitä he odottavat, minkä he odottavat muuttumaan paremmaksi seuraavalla hallituskaudella. Katsotaanpa vastauksia. Minkä odotat muuttumaan paremmaksi seuraavalla hallituskaudella? No mun mielestä ilmastokysymykset tosiaan on ehkä ne tärkeimmät, niin mä toivon niihin sitten muutosta, koska kuitenkin Suomi on sillään, ei ole ihan parhaimmasta päästä, vaikka niin usein luullaan. Ainakin toivon, että tuonne yliopisto- ja koulutuksen ja tutkimuksen suuntaan, niin muistettaisiin panostaa rahaa ja resursseja ja pohtia, että miten näitä asioita voisi järjestää ehkä toimivammalla tavalla. Mä en oikeastaan odota minkään muuttuvan paremmaksi. Kaikki on samaa.
paskaa, niin minä odotan, että kukaan meitä oikeasti, meitä asukkaita haluaa auttaa. Mun mielestä mahdollisimman paljon naisia, nuoria, vanhoja, vanhempia, anteeksi ei vanhoja, vaan iäkkäämpiä, eri ikäisiä, eri yhteiskuntaluokkia edustavia naisia. Ja sitten ehkä pari miestä sinne oppimaan. Jotenkin mä toivoisin, että tämä olisi musta radikaalia ja uutta. Toivottavasti sellaiset investoinnit niin kuin pitkäaikaiseen kehittämiseen Suomessa, niin kuin esimerkiksi koulutuksen ja sivistyksen muodossa, jotka ei välttämättä niin kuin tuota heti tuottoa, mutta on sijoituksia tulevaisuuteen. Nuoria miehiä vähän hymyilytti äsken. No joo, tosiaan olisi hienoa, jos eduskunnassa olisi enemmän naisia, mutta ei toki itseisarvoa, että osaavia tarvitaan. No. Mutta se mistä niinku voidaan pitää huolta, oli niinku tavallaan vaalin tulos mikä tahansa, niin se, että tulevassa hallituksessa niin vähintään puolet ministereistä olisi naisia. Mm. Se on mun mielestä niinku semmoinen tasa-arvoteko. Kyllä. Mitä kieliä puhut, Jussi? Mä puhun tietysti äidinkielen suomen lisäksi jonkin verran ruotsia, englantia ja sitten on 4 vuotta vai 5 vuotta opiskellut venäjää. Mm-hmm. Кто ваш кумир и политика, и почему? Моя русский язык очень плохо, so извините. Окей. Кysyin, että kuka on poliittinen idolisi ja miksi? Kyllä se poliittinen idoli on varmaan pitkältä lapsuudesta tuleva presidentti Tarja Halonen. Että siinä on sellainen ihminen, jota arvostan todella paljon. Hän on tällä hetkellä semmoisessa asemassa, mitä vähän kadehdi, että voi sanoa mitä vaan, kelle vaan. Arvostan tosi paljon. Entäs miten sinun kielitaitosi? Mä puhun suomea ja englantia. Ruotsi on työn alla. Who is your idol in politics and why? Haluatko vastauksen suomeksi vai englanniksi? In English, please. Well, I really don't have like one idol in politics. But I admire everyone who has done something good in politics. Okay, thank you. Kävimme läpi Ylen vaalikone vastauksia. Oli Tuomas eri mieltä puheenjohtajan Jalli Sarkimon kanssa väitteestä, metsiä hakataan Suomessa liikaa. Eli täällä on Jalliksen vastaus ja täällä on sinun vastauksesi. Meitä kiinnostaa lähinnä tämä puoluekurin kannalta. Sä taisit sanoa, että ei ole puoluekuria tosiaan, mutta tähän kommenttina tutkimusten mukaan metsiä voi hakata vielä enemmän hiukan, mutta mun mielestä on tärkeää sen sijaan, että mietitään, kuinka paljon metsää hakataan, mihin sitä käytetään. Että jos ne hakkuiden lisäykset menee suoraan poltettavaksi tai muuta, niin siinä ei ole mitään järkeä. Mun mielestä meidän pitäisi edistää puurakentamista ja muutenkin hiilinielujen kasvua. Ja puullahan pystyy korvata esimerkiksi muoveja. Se on tärkeää. Hyvä. Sama kysymys sitten Jussille. Katsotaanpas, mitä me sieltä Ylen vaalikoneesta löysimme. Siellä oli tämmöinen kysymys, kun sukupuolen korjaamisen tulee olla mahdollista myös alle 18-vuotiaalle. Ja Antti Rinne oli melko lailla eri mieltä ja sinä olit täysin samaa mieltä. Ja nyt taas ei mennä tähän asiakysymykseen, vaan kysytään sieltä puoluekurin kautta. Eli voisitko olla puoluekuri kapinallinen, jos tähän liittyvä lainsäädäntö tulee äänestykseen ja olet eri mieltä puoluejohdon kanssa asiasta? Mä veikkaan lähtökohtaisesti, että tämä olisi semmoinen omantunnon kysymys eduskunnassa, missä jokainen saisi äänestää miten tahtoo. Tämä on siinä mielessä jännä, että kun mä luen Antin perustelutekstiä, niin mähän olen sen kanssa samaa mieltä. Että käytännössähän Antti voisi myös olla minun kanssani täysin samaa mieltä asiasta. Ja lähtökohtaisestihan SDP:n poliittisia linjoja, niin siitä päättää 3 vuoden välein istuva puoluekokous. Ja nyt en tarkkaan muista, että meillä ei taida nyt linjausta siihen olla, mutta katsotaan, jos seuraavassa puoluekokouksessa joku päätös tämän kysymykseen saa. Joo, ja ei tarvi, tämä oli tosiaan enemmänkin tosiaan meidän kärkemme olisi puoluekuri kuin sitten yksittäinen asia. Eli mutta, ollaan kiinnostuneet siis, siitä, että koetko, että sinun täytyy olla aina samaa mieltä, painaa samaa nappia, jos ei ole siis oman tunnon kysymys, vaan normaali lainsäädäntöhanke, vai uskallatko olla eri mieltä? Uskallan olla eri mieltä. Mä olen ollut myös kuntapolitiikassa eri mieltä. Ja voisin tähän lisätä vielä puoluekurista, että Liike Nyt
kansanedustajat on sitoutunut noudattaa näitä meidän nettiparlamentin äänestystuloksia. Eli kaikissa muissa paitsi just oman tunnon kysymyksissä niin äänestetään sen mukaan, mitä kansa haluaa. Eli tietyllä tavalla teilläkin on puoluekuri. Tietyllä tavalla se on vähän eri tavalla, että puolueella se tulee ylhäältä alas, niin meiltä tulee alhaalta ylös. Kyllä. Katsotaan seuraavaksi gallup siitä, miten suomalaiset suhtautuu puoluekuriin. Miten sä suhtaudut puoluekuriin? No, ilman puoluekuria on varmaan vaikea tehdä politiikkaa. Että se on varmaan tämmöinen pragmaattinen asia, mikä joudutaan aina huomioimaan. Ehkä se jossakin määrin voi olla, mutta sitten on paljon semmoisia asioita, että missä pitää olla vapaus. Mun mielestä kaikki poliittiset päätökset kansan edustajilla, meidän edustajillamme, ovat oman tunnon kysymyksiä. Joten mun mielestä täys eriäänisyys ja oikeus olla eri mieltä, mun mielestä on tätä päivää ensisymärä puoluekuria. Siis mun mielestä kuuluu ehkä asiaan ja siksi mä haluan äänestää kans, en pelkästään ehdokasta, vaan myös puoluetta. Että menee tavallaan käsi kädessä kuitenkin. Herättikö tämä jotakin ajatuksia? Vähän on siis toiminut viime valtuustokaudella loppuajan demariryhmän valtuustoryhmän puheenjohtajana Hyvinkäällä. Ja, siinä mielessä puoluekuria kannatan, että jos on kyseessä isoja neuvottelukysymyksiä vaikka budjettivaltuusto alla, niin kyllähän nyt ryhmän puheenjohtajalla täytyy olla tieto siitä, että se ryhmä on takana. Ihan mahdotonta lähteä neuvottelemaan jonkun toisen ryhmän kanssa, jolla voisi vaikka se puoluekuri ollakin, jos mä en tiedä yhtään, että kuinka monta edustajaa mulla meidän ryhmästä on sitten jonkun asian takana, jos lähtee tekemään erilaisia poliittisia kompromisseja. Että sen takia mä näen, että puoluekuri on kyllä tarpeellinen. Toki sitten taas oman tunnin kysymykset on niin kuin toinen juttu. Joo, no niinhän se menee, että mitä vähemmän ihmisiä on päättymässä sitä, helpommin niitä päätöksiä saa tehtyä, mutta se, että sitten onko ne demokraattisesti valideja päätöksiä, niin on toinen asia. Tuomas, minkä kysymyksen haluaisit esittää vastaehdokkaallesi? Sä oot SAK:lla töissä. Pitäisikö sun mielestä nämä AY-liikkeiden jäsenmaksut olla, tai niiden verovapaus poistua? Nyt eduskuntavaaliehdokkaana vastaan, että puolueemme kannattaa sitä, että kaikille yleishyödyllisille yhteisöille asetetaan se 5% vero, jota kauhean moni muu puolue tai ryhmittymä ei ole vielä kannattanut. Jussi, sä voit esittää nyt Tomakselle kysymys. Minkä takia Liike Nyt? Minkä takia ei RKP, niin kuin oli tuossa alussa vähän puhetta? Just se, että mä haluan tehdä politiikkaa asialähtöisesti, en liikaa puolueen ideologian värittämänä. Liike Nytin kautta uskon, että me voin edistää tällaista asialähtöispolitiikkaa. Sitten mennään twiittikilpailuun. Oletteko te molemmat Twitterissä? Kyllä. Hyvä. Meillä on tässä muutamia twiittejä, tulee tähän ruudulle näkyviin. Ja teidän tehtävä on sitten joko tietää tai sitten arvata, että kuka tämän on twiitannut. Ja nopeampi saa vastata ensin. Ensimmäinen twiitti on näin, että kyllä mä voin istua siellä vaikka kuinka monta päivää, mutta en soten takia, joka on ihan susi. Tämä kuulostaa Jallikselta. No aivan oikein, hyvä. Mennäänpä eteenpäin. Otetaanpa seuraava. Tällainen näky odotti, kun astui miesten huoneesta. Hashtag hallitus kaatuu. Tämä on joku, onko tämä Timo Harakka? No aivan oikein kyllä te. Pojat, Twitterin te olette lukeneet. Mennään seuraavaan. Vielä samaa teemaa. Rupeaa muistuttamaan enemmän itämaista basaaria kuin sivistysvaltion parlamentti. Suomessa on aina voitu luottaa kunniallisiin prosesseihin, ettei tässä poliittisessa teatterissa nyt vain tuhottaisi jotain kansallisesti arvokasta. Mä en kyllä osaa sanoa. Mä veikkaisin, että ehkä joku oppositiopuolueen kansanedustaja. Joo, kyllä. Kieltämättä siltä vaikuttaa, mutta en nimeä osaa. Eikä tai sit tää on joku kompa, että tää on joku Simon Elo. Tämä on Jan Vapaavuori. No niin. Joo. No, kokoomuksen oppositio. Niin. Niinpä niin. Lähdetäänpä seuraavaksi sanakilpailuun. Eli me luettelemme teille, luettelemme teille molemmille 10 sanaa. Kerro ensimmäinen asia yhdellä tai kahdella sanalla, mikä tulee siitä sanasta mieleen.
Tomas, sinä voisit vaikka aloittaa. Poliittinen broileri. Poliittinen broileri. Kansanedustaja, joka on istunut yli 2 kautta eduskunnassa. Pekka Haavisto. Järkevä mies. Luottamuslause äänestys. Hallitus kaatuu. Urho Kekkonen. Suomettuminen. Budjettiriihi. Kovaa työtä. Haittavero. Ehdottomasti. Taistolainen. Menneisyyttä. Leveät hartiat. AY-liike. NATO. Ei vielä. Valemedia. Valeuutiset. Hyvä, kiitos. Justi sinun vuorosi. Trollitehdas. Valitettava nykypäivään kuuluva uhka. Hallintarekisteri. Erittäin tarpeellinen. Anarkisti. Poliittinen suuntaus. Kasvishomofillari. Menee melkein minuun. Pyöräillen, niin syön kasvisruokaa. Olkiluoto. Kannattaa ydinvoimaa. Globalisaatio. Tarpeellinen. Juha Sipilä. Osittain arvostan, osittain en. Rokottaminen. Mun mielestä tarpeellista. Angela Merkel. Vahva johtaja. Karvalakki-lähetystä. Välillä käytetään. Kiitos. Meillä on todella mielenkiintoinen puolituntinen. Kiitos teille. Kiitos. Lopetetaan tämä Vaali-TV-lähetyksemme kysymykseen. Mille nauroit viimeksi? Aloita sinä, Jussi. Mä nauroin varmaan viimeksi äskeisessä tilaisuudessa, mistä tänne tulin, kun Facebookin algoritmi välillä, kun otan kuvia, niin sekoittaa minut ja meidän eduskuntaryhmän puheenjohtajan Antti Lindmanin keskenään. Siinä on Antti kertoi just hauskoja tarinoita. Meillä oli kahvilla täynnä ihmisiä, niin siitä, että kuinka minua on välillä luultu hänen pojakseen, hänen veljekseen ja välillä myös häneksi itsekseen. Ihan livenä, että sille nauroin. Mä nauroin ihan viimeksi nyt just tälle, mutta ennen lähetystä katsoin yhtä Instagram-tiliä ja siellä oli tällainen ilmastonmuutokseen ja äänestämiseen liittyvä meemi, jolle mä nauroin. No, pystyykö sen kuvailemaan, millainen se oli? Siinä oli Batman löi kämmenellä, oliko hän Robinia, ja sanoi, että täytyy äänestää, koska nyt on pakko. Kiitos tosi paljon teille molemmille osallistumisesta ja onnea vaalikentille. Kiitos. Huomenna kello 12 tutustutaan uusiin ehdokkaisiin. Kiitos seurastanne. Katso säkin Vaali-TV:tä, niin tiedät, mistä Suomi puhuu ennen näitä vaaleja. Kannattaa katsoa Vaali-TV:tä. Siellä tuoreet kansanedustajahaastajat kertovat oman näkemyksensä siitä, miten Suomea kannattaa kehittää tulevan 4 vuoden aikana.